tästä tänne harjanteen toiselle puolelle tuonne nopea video, koska tuolla aukan löytyy monta redbookia. Tuolla ison vuoren ihan tässä rinteessä, siellä on zebrat. Tuolla on sitten toi montebuk tuossa aukeen. Tässä etureunassa itse asiassa useampiakin. Ja sitten vielä vähän matkaa vasemmalle, niin siinä on butterbuk. Ja tuolla selän takana oli niitä eilanteja kymmenkunta. Nyt alkoi elukkaa löytyy. Yeah. Five out of ten. Oh, on a solo cover again. I'm not going to say anything.